Nyt on Hämeenlinnan alueella tuolla tämän koko viikon. Joo, halleluja. Sulle soikoon ikuinen ylistyslaulu. Olet kruunattu nyt ja ainia. Pyhyydessä hallitset, valtakuntas ei horju. Suunnitelmas toteutat sä päällä maan. Sulle soikoon ikuinen ylistyslaulu. Olet kruunattu nyt ja ainiaan. Yhdessä hallitset, valtakuntas ei horju. Suunnitelmas toteutat sä päällä maan. Kuningasten kuningas, Jeesus kaikki valtias. Suuri Herra taivaan maa, uskollinen vanhurskas. Sulle soikoon ikuinen ylistyslaulu. Olet kruunattu nyt ja ainiaan. Pyydessä hallitse, valtakuntas ei horju. Suunnitelmas toteutat sä päällä maan. Kuningasten kuningas, Jeesus kaikki valtias. Suuri Herra taivaan maan, uskollinen vanhurskas. Kuningasten kuningas, halleluja, Jeesus kaikki valtias. Suuri Herra taivaan maa, uskollinen ja vanhu. Morsian ja henki sano, tule Herra, tule Jeesus. Morsian ja henki sano, tule Herra, tule Jeesus. Vielä morsian ja henki sano, tule Herra, tule Jeesus. Morsian ja henki sano, tule Herra, tule Jeesus. Kuningasten kuningas, Jeesus kaikki valtias. Suuri Herra taivaan maan, uskollinen ja vanhurskas. Uskollinen ja vanhurskas. Mm.
me palvomme sua. Halleluja, me palvomme sua. Sä rakastat mua, me palvomme sua. Halleluja, halleluja. O Jumala, sä oot niin ihmeellinen. O Jeesus, o halleluja. Siellä rapumaraka. Kiitos, Herra Jeesus. Laske tässä ja nyt, Herra, kätesi jokaisen päälle, Herra. Oi Jumala. Halleluja. Oi Jeesus, sä oot sulonen, sä oot ihmeellinen, Herra. Oi, kiitos, Herra. Halleluja. Kiitos, Herra, että annat sun voimas virrata nyt jokaisen läpi, Herra. Oi Jeesus, rakas. Oi shikaramosi. Kiitos, Jeesus. Oi Jeesus, kiitos Herra. Jesus.
pidä Jeesus mua lähelläs, että sydämes kuulisi, että sinua seuraisi. Pidä Jeesus. Pidä Jeesus mua lähelläs, pidä Jeesus mua lähelläs, pidä Jeesus mua lähelläs, että sydämes kuulisi, että sinua seuraisi, että sydämes kuulisi, että sinua seuraisi. Kiitetty olkoon Herran nimi. Meillä on täällä Mika Pihamäki, meidän kanssahan on meidän missioryhmässä ja toimii rukoilijana ja monilaisilla tavoilla. Tämä Raamatun teksti, jossa Mika tuut lukee ja jos Herra laskenut sulle sanaa sydämelle, niin aamen, halleluja. Niin, täällä on tämä Jesaja ja joo, 25:6-10. Herra Sebaot laittaa kaikille kansoille tälle vuodelle pidot rasvasta, pidot voimaviinistä, ydinrasvasta, puhtaasta voimaviinistä. Ja hän hävittää tällä vuorella verhon, joka verhoaa kaikki kansat, ja peiton, joka peittää kaikki kansakunnat. Hän hävittää kuoleman ainiaksi, ja Herra pyyhkii kyyneleet kaikkien kasvoilta, ja ottaa pois kansansa häväistyksen kaikesta maasta, sillä Herra on puhunut. Ja sinä päivänä sanotaan, katso, tämä on meidän Jumalamme, jota me odotimme. Meitä pelastamaan. Tämä on Herra, jota me odotimme. Iloitkaamme ja riemuitkaamme pelastuksesta, jonka hän toi. Sillä Herran käsi lepää tällä vuorella, mutta Moab tallataan siihen paikkaansa, niin kuin oljet tallautuvat lantaveteen. Aamen, aamen. Halleluja, kiitetty Herran nimi. Aamen. No niin, sulla on Raamattu auki siitä, se Jesajan 25, eikö niin? Näytäpä, kuinka monilta ei muuten on Raamattu. Nostapa ylös, jos sulla on Raamattu. Ja sulla on se elektronisessa muodossa, sähköisessä muodossa. Joo, aamen. No, pidäpä sitä ylhää ja sano, että tämä on käsikirja. Tämä on käsikirja. Vielä kerran. Tämä on käsikirja. Kolmas kerta. Tämä on käsikirja. Amen. Profeetta Jesaja on hyvin voimakas näissä profetioissa, joissa hän ennusti Jeesus Messiaan tuloa maailmaa. Tämä Jumala kaikkivaltias, Jumala luoja, jonka kautta kaikki on luotu, pienensi itsensä, riisui jumaluudesta, otti ihmismuodon, ilmestyi ihmisyydessä Jeesus Kristus Messias. Sen tähden hänen nimensä sanottiinkin Immanuel, Jumala meidän kanssamme. Ja sen tähden myöskin ennustus sanoi Jesajan kirjassa, lapsi on meille syntynyt, poika on meille annettu, jonka hartioilla on herraus ja valta. Hänen nimensä on ihmeellinen. Hän on neuvonantaja. Hän on väkevä Jumala. Aamen. Kuka on tämä lapsi, josta Jesaja ennusti, että syntyy poika lapsi, jota kutsutaan väkevä Jumala?
kuka on tämä poikalapsi, jota kutsutaan Jesajan kirjassa? Hän on iankaikkinen isä. Kuka on tämä poikalapsi, jossa hän on, rauhan ruhtinas ja hänen valtakuntansa leviämisellä on mitään loppua? Kuka hän on, josta Filippus sanoi, näytä meille isä, niin me tyydymme. Hän sanoi, joka olet nähnyt minut, on nähnyt isän. Amen. Hän on Jumala ihmismuodossa, totisesti. Niin tässä on ennustus Golgatan vuoresta. Tässä toistetaan jatkuvasti tätä sanaa tällä vuorella. Mitä tapahtuu? Eli Golgatan vuorella. Ja se oli ennustus silloin Jesajan aikana ja se toteutuu, kun Jeesus Kristus ristiin naulittiin. Herra Sebaot laittaa kaikille kansoille, sanotaanpa kaikille kansoille, sanoppa kaikille kansoille, vielä kerran, kaikille kansoille, vielä kerran, kaikille kansoille. Jumala rakasti katsos koko maailmaa, eikö niin? Ja siellä sanotaan, että Jumala rakasti koko maailmaa paitsi Rauno Helppiä. Joo. Kaikkia maailman ihmisiä hän rakasti. Ja Herra Sebaot laittaa kaikille kansoille, siis kaikille meille hän laittoi tällä vuorella, eli Golgatan vuorella, pidot rasvasta, pidot voimaviinistä, ydinrasvasta, puhtaasta voimaviinistä. Tämä rasva kuvaa pyhää henkeä. Pyhää henkeä verrataan öljyyn, voiteluun ja rasvaan. Ja tämä pyhästä hengestä, pyhän hengen voimasta ja voimaviini on Jeesuksen veren voima. Pidot Jeesuksen veren voimasta ja pyhän hengen voimasta tällä vuorella. Ja tällä vuorella hän hävittää verhon, joka verhoaa kaikki kansat. Peito, joka peittää kaikki kansakunnat. Golgatan vuorella Jeesus Kristus, hän voitti kaikki pimeyden voimat ja ratkaisi kaikki ongelmat. Ja otti päällensä meidän rangaistuksen, ratkaisi syntiongelman, kaikki ratkaistiin pakettiratkaisuna siellä Golgatan vuorella. Ja siitä Raamatussa sanotaan Kolossalaisten 2.15, että ristiin naulitsemisen kautta hän riisui aseet hallituksilta ja valloilta. Hän riisui aseesta kaikki Jumalaa vastustavat vihollisen voimat. Hän riisui ne aseesta. Ja asetti julkisen häpeisen alaksiksi ja sai heistä voiton riemun. Hallelujaa. Ei jäänyt kyllä paperi veistä paholaiselle käteen. Joo, hän riisui heidät aseesta täysin kaikki pimeyden voimat. Ja sen tähden Raamatussa ei lainkaan osoiteta sitä, että Jumalalla on sellainen hirmuinen painiskelu pahojen henkeen tai saatanan kanssa. Että on melkein niin kuin tasaväkinen taistelu, että tuntuu, että kumpi tässä nyt oikein voittaa. Se ei pidä paikkaansa. Jobin kirjassani saatana tuli Jumalan eteen muiden enkeliruhtinasjohtajien kanssa. Ja hänen täytyy saada lupa Jumalalta ennen kuin Jumala poisti varjeluksen Jobista. Hän täytyy saada lupa. Hän pakottanut Jumalaa poistamaan varjelusta. Muistatteko kertomuksen? Hei, jos et ole lukenut Raamattua Jobin kirjaa, niin lue. Joo, aamen. Markuksen 5. luvussa, kun Jeesus kohtasi nämä riivatun, joka oli riivaehenkien vallassa, käännäpä Markuksen evankeliumin 5. luku. Markuksen 5. luku, se on toinen kirja Uudessa testamentissa. Ja siellä oli tämä saastaisten henkien vallassa oleva mies. Se hyvin kuvaa myöskin minun tilannetta, minkälaisessa tilanteessa mä olin, kun mä kohtasin Jeesuksen. Niin tässä sitten puhutaan, kun nämä pahat voimat oli tässä miehessä. Ne oli aikamoisia voimia. Koska hänellä oli niin suuri voima pahoista hengissä, että hän katko kahleetkin. Ei ihmisvoimalla kahleita katketa. Simpsonilla oli Herran hengessä voima katkoa köysiä ja repiä leijona palaseksi. Mutta tässä oli mies, jolla oli riivaajahenkien voimasta. Oli sellainen voima, Arto, hän katko kahleita. Joo, ja kaikki pelkäs häntä. Joo. Koska se voima tuli hänelle pahoista hengistä, riivaaja hengistä tuli ne voimat. Hallelujaa. Niin kun hän kohtasi Jeesuksen, niin Jeesus oli aivan ylivoimainen voittaja, aivan ylivoimainen. Siellä ei ole mitään painiskelua tapahtunut. Ja tässä sanotaan näin 8. jakeesta eteenpäin. Ja hetkinen, tulepas Mika ja lue koko kertomus, niin luetaan tästä.
Aamen. Koska tässäkin tapauksessa nämä pahat voimat täytyy pyytää lupaa Jeesukselta, että ne saisi mennä sikoihin. Niiden täytyy nöyrästi pyytää lupa. Joo, huomaa. Ne ei pakottaneet Jeesusta. Joo, ne ei pakottaneet. Joo. Jumala on ylivoimainen voittaja. Sano, Jumala on Jumala. Jumala on Jumala. Vielä kerran. Jumala on Jumala. Kolmas kerta. Hän on niin voimakas, niin ylivoimainen. Joo, halleluja. Joo. Niin menepä mikrofonin taa ja luke. Markuksen evankeliumin 5. luku jakeesta 1 jakeeseen 13. Se kuvaa minun tilannetta myöskin. Ja heti kun Jeesus saapui ja tuolla on se kirja, missä mä kerron, niin ei mitään taistelua syntynyt pahojen voimien kanssa. Hän on aivan ylivoimainen voittaja. Ne lähti kerta kaikkiaan käpälämäkeen. Hutsis vaan. Aamen. Halleluja. Jeesus on niin voimakas. Aamen. Joo. Ja ennen kuin sä luet sen, mä kerron vielä siitä. Ja on vaan siellä mikrofonin takaa. Don't go away yet. Okei. Okay. Joo. Niin tuolla lähetysmailla ollessa, niin siellä oli suomalaisia urheilijoita, siellä painonnostaja, yksi, joka oli aivan hirvittävän voimakas kaveri. Ja se humalapäissään sitten, niin siellä hotellissa, se meni koko käytävän läpi ja löi ovet rikki kaikki tosta noin vaan sarjassa. Ja sitten mun kaveri, joka oli lähetyssaarna, ja hän sanoi, että kuule Rauno, vois sä jutella hänen kanssa, sen miehen kanssa. No, mä menin sitten ja juttelin siellä sitten ravintolassa. Hän istui siellä pöydän toisella puolella. Juttelin hänen kanssaan sitten ja se oli niin vahva ja niin iso, että se olisi voinut tehdä lihahakkelusta muissa milloin vaan. Mutta hän sanoi minulle näin. Hän sanoi, että mä oon tehnyt tietoisen veriliiton saatanan kanssa. Ja hän sanoi, että kun mä ehdotin, että hän antaa elämänsä Jumalalle ja vetoaa Jeesuksen apu, hän sanoi, että minä en uskalla. Että saatana on sanonut hänelle, että tappaa hänet, jos hän luopuu tästä liitosta. Ja hän pelkäsi ja vapisi kuin pikkupoika siinä pöydän takana. Ja minä sanoin hänelle, että välittömästi, jos suostut rukoukseen, paholainen lähtee ja olet täysin turvassa. Sanoin, mitään pelkoa. Vihollisella on minkäänlaista valtaa ja voimaa. Amen. Jos sinä teet sen päätöksen, ihmisellä on valta. Ihmisellä on valta sanoa, kuka on sisällä talossa. Ihmisellä on valta, Jumalan antama oikeus valita. Ihmisellä on oikeus valita, kuka on sisällä talossa. Onko se paholainen vai Jeesus? Aamen. Ja me sanomme, että Jeesus, ole minun Herrani ja vapahtajani, on täysin turvassa. Hän hikoili ja pelkäs siinä. Ja isot tatueraset kädet, lihaksikkaat ja pelkäs siinä. Mähän yhtään pelkää. Saatana lähtee välittömästi. Suostut rukoukseen. Aamen. Ja sitten hän suostui rukoukseen. Hän on sinulle tarvitse yhtä täysin turvassa heti. Enkelin voimat on ympärillä. Aamen. Absolute security. Aamen. Halleluja. No niin. Minä olin tuon tapainen mies, mutta en mä kyllä kahleita katkonut, mutta kahleissa olin kyllä monenlaisissa. Joka maassa pisti poliisit, mutta kyllä kiven sisään. No niin. Luepa sieltä. Markuksen evankeliumi 5. luku 13. ensimmäistä jaetta. Ja he tulivat toiselle puolelle järveä keresialaisten alueelle. Ja kohta, kun hän lähti venheestä, tuli häntä vastaan haudoista mies, joka oli saastaisen hengen vallassa. Hän asusti haudoissa, eikä kukaan voinut häntä kahleellakaan sitoa. Sillä hän oli monta kertaa ollut sidottuna jalkanuoriin ja kahleisiin, mutta oli särkenyt kahleet ja katkonut jalkanuorat, eikä kukaan kyennyt häntä hillitsemään. Ja hän oleskeli aina yötä ja päivää haudoissa ja vuorilla huutain ja runnellen itseään kivillä. Kun hän kaukaa näki Jeesuksen, juoksi hän ja kumartui maahan hänen eteensä ja huutain suurella äänellä sanoi, mitä sinulla on minun kanssani tekemistä, Jeesus, Jumalan korkeimman poika. Minä vannotan sinua Jumalan kautta, älä vaivaa minua. Sillä hän oli sanomisillaan sille, lähde ulos miehestä, sinä saastainen henki. Jeesus kysyi siltä, mikä on nimesi, niin hän sanoi hänelle, Leegio on minun nimeni, sillä meitä on monta. Ja se pyysi pyytämällä häntä, ettei hän lähettäisi niitä pois siitä seudusta. Niin siellä oli lähellä vuorta suuri sikalauma laitumella,
Ja he pyysivät häntä sanoen, lähetä meidät sikoihin, että menisimme niihin. Hän antoi niille luvan. Niin saastaiset henget lähtivät miehestä ja menivät sikoihin. Silloin lauma, noin 2000 sikaa, syöksyi jyrkennettä alas järveen ja he hukkuivat järveen. Joo, kiitos. Aamen. Halleluja, halleluja. Ja kansa sanoo halleluja, halleluja. Huomaatteko, että nämä pahat voimat, niin ne polvistuivat Jeesuksen edessä ja ne pyysivät häntä. Ne pyysivät, ne rukoilivat, lähetä meidät sikoihin, että menisimme siihen. Ja hän antoi niille luvan. Huomaatko? Ei siitä tullut mitään painiskelua. Joo. Jeesus on niin ylivoimainen voittaja, että niiden täytyy lupa kysyä. Joo. Ei ne pakottaneet häntä ollenkaan. Joo. Monta kertaa uskovien rukoustaistelussa tuntuu, että pyhä henki on vähän alakynnessä. Heille pitää antaa vähän voimaa. Ei pidä paikkaansa. Meillä täytyy olla näky siitä, kenellä se valta ja voima on, eikö niin? Joo. Joo. Jumalaton maailma sanoi, että me ollaan uskovia, niin uskotaan nyt jotakin Herrasta. Ei harjoiteta uskoa siihen, mitä paholainen ei voi tehdä, vaan siihen, mitä Jumala tekee. Ja Jumala voi. No niin, mä kiersin siellä Israelissa Galilean merta. Ja me tultiin sitten ryhmän kanssa, tultiin siihen paikkaan, missä nämä siat menivät sinne mereen ja hukkuvat. Ja Herra rupesi puhumaan mulle tästä asiasta. Ja sitten hän sanoi, että jos siellä olisi ollut lammaslauma sikalauman sijasta, niin riivaajahenget ei olisi edes uskaltanut pyytää lupaa, koska ne olisi tienneet, että Jeesus ei anna lupaa. Joo. Mutta sikoihin ne ties, että nämä ihmiset rikkoivat Jumalan käskyjä. Jumala oli sanonut, juutalaiset tiesivät, että sikaa ei saa syödä. Ja ne kuitenkin kasvatti, jos ne ei syöneet itse, ne myivät niitä pakanoille. Ne rikkoivat Jumalan käskyjä. Ja jokainen lain rikkominen, olkoonpa se minkälainen laki tahansa, avaa ovet elämää tuhoaville voimille tulla sisään. Joo, jokainen lain rikkominen, se avaa ne ovet. Mutta Jumala voi siitä huolimatta, vaikka olisi lain rikkomisen kysymys, estää sen. Vaikka olisi kuvanollisesti sanottu sikamaiset elämäntavat, niin Jumala voi pistää kätensä ja sanoa, että ette tuhoa tätä miestä. Joo. Ja näin kävi mulle, kun mä olin pahoilla teille ja rukoilijat alkoi rukoilla mun puolesta. Heti alkoi näin jälkeenpäin ajatella, että tiedän, Jumala sekaantui asioihin. Joo. Ja mulla olisi käynyt huonosti tuolla maailman tuolla merillä ja teillä, ellei Herra olisi varjellut. Täysin sekopäisenä maailman suurissa kaupungeissa kulin ennen. Sitten muistan ja tiedän, heräsin tavallisesti sitten, niin kuin poliisit oli ottanut kiinni ja vieneet, mihin ne veivät mut. Ja Buenos Airesissakin olin siellä sitten kapinan jälkeen, kun peronsuistien vallastani vankilassa siellä. Mutta anyhow, mulla oli myöskin ihmeellinen kokemus silloin jumalattomana ollessa. Mä tulin Buenos Airesista, olin siellä laivan kanssa satamassa ja tulin aamuyöllä, tulin humalassa laivaa takaisin. Ja yksinäinen pimeä tai satama-alue, missä on vaan ne valot, ja laiva oli siellä. Ja kaksi miestä hyökkäsi takapäin mun kimppuun, hän ryöstämään mua. Ja siellä ketään muita. Siinä tilassa mä en olisi kyennyt edes yhtä miestä selvittämään lainkaan. Rukoilijat rukoili Suomessa. Ja kun me rukoilijat rukoilee Jeesuksen Kristuksen nimessä, jotain tapahtuu kohteessa. Aamen. Ja mä uskon, että Jumala katsoi ja näki sen ja sanoi enkelille, että katsopas enkeli, kohta kaksi miestä hyökkää Raunon kimppuun takapäin. Sinä menet sinne ja astut väliin ja estät sen ja varjelet, että sille ei tapahdu mitään. Hän tulee ottamaan pelastuksen vastaan vielä, vaikka tällä hetkellä hän on jumalattomuuden teillä. Jos Jumala olisi nähnyt, että mä en ota pelastusta vastaan, kukaan ei olisi tullut avuksi. Aamen. Kun ne hyökkäs mun kimppuun, niin ihan selvästi muistan, mä ihmettelen jälkeenpäin, minkälainen voima siihen tuli meidän väliin. Se oli yliluonnollinen voima. Ne ei päässyt minuun käsiksi. Joo. Ja ne oli saanut multa rahapussia pois. Ja siinä tilassa niin nopsa oli kuin salaman leimahdus, kun se enkeli
antoi sen voiman mulle, niin mä nappasin jujutsuottelun sen pois sen rahapussin takaisin, ja sitten oli joku välissä, ne ei päässeet minuun kiinni. Ja ne otti kiviä ja alkoi kivillä heittää mua, ja ne ei saanut osumaan, ja minä otin kiviä takaisin. Niin ihan selvästi yliluonnollinen olento. Joo, tuli. Hallelujaa. Jumala astu väliin siihen. Niin Jumala voi varjella ja estää pahojen voimia, että ne voi tuhota, vaikka olisi sikamaiset elämäntavat. Joo. Koska Jumala loppujen lopuksi määrää, kuinka kauan ihminen on täällä ja kuinka kauan ei. Ja tämä elinaika on annettu meille, että me etsisimme Jumalaa, jos ehkä hänet löydämme. Ja löydämme, jos etsimme. Koko ihmiselämän tarkoitus on, että hän etsii Jumalaa. Joo. Raamatussa sanotaan, että hän on määrännyt meille elämämme asumisen rajat ja ajat, että etsisimme Jumalaa. Hän on määrännyt meille elämän ajat. Aamen. Apostoliin 17.26. Jokaiselle meille määrätty elämän aika Jumalalta. Jumala päättää, milloin tullaan, milloin lähdetään. Aamen. Ja se on sen tähden, että me etsitään Jumalaa. Ja jos me ei suostuta siihen tarkoitukseen, jonka luoja on määrännyt, jolla on kaikki valta, elämä ja kuoleman yli valta, niin se on turhaa vietetty elämä. Billy Graham sanoi, että ihmiset näkee hurjasti vaivaa valmistuakseen siihen, että niillä on hyvät eläkevuodet. Statistiset tiedot näyttää, että ihmiset kuolee hämmästyttävän nopeasti, kun ne joutuu eläkkeelle. Hän on toimettomana. Joo. Ja ehkä kuitenkaan ihan kaikista elämää ei ole. Joo. Ja sitten sanoi, että ei 5 minuuttia ne ei käytä valmistumaan iankaikkiseen elämään. Joo. Ja kuitenkin se on elämän tarkoitus, kaikkein tärkein. Aamen. Mutta mua lohdutti kanssa suuresti se, että jos siellä olisi ollut lammaslauma, niin pahat henget eivät olisi edes uskaltanut pyytää lupaa. Ne olisi tiennyt, että he eivät saa lupaa hyökätä lampaisiin. Oletko sinä Jeesuksen lammas? Lampaat on turvassa. Lampaat on turvassa. Halleluja. Ja jos sinulla on sikamaisia elämäntapoja ja sinun puolesta rukoillaan, niin Jumala ei salli sun tuhoutua. Ja sä voit itse huutaa apua. Jos joku on ollut paha kaveri, jolla olisi paljon hävettävää menneessä elämässä, niin kyllä minä olen. Mutta Jeesus, kun pelastaa meidät, hänen verensä puhdistaa meidät, niin hän poistaa meidän häpeämme ja parantaa meidän elämämme iskuista ja haavoittumisista. Hän parantaa ne. Joo. Aivan niin kuin me olisi koskaan niitä koettukaan. Joo. Hän parantaa meidät siitä. Niin että ei ollenkaan koeta, että se olisi enää meidän omamme. Jumala ei ole kuin sekunnin vanhoja lapsia. Joo. Kaikki menneisyys hänen yliluonnollisesta voimastaan menneisyys katkaistaa pois. Joo. Ei ole sama henkilö enää, vaan Herran voima muuttaa meidät kokonaan. Kiitetty olkoon Herran nimi. Hallelujaa. Oletko kokenut parantumista haavoistasi, jota on tapahtunut? Aamen, aamen. Joo, kiitos Herralle. Joo, Jumala voi parantaa. Ja menneisyyden haavoittumisista ja kaikesta. Halleluja. Kiitos Jumalalle. Nyt meillä on täällä tämä mun kääntymiskokemus kirjanen. Ja kiitos Jumalalle, että Arto on laittanut siihen oikeanlaisen mainoksen. Ystäväkirkko sunnuntaisin kello 16. Juuri sattui vähän aikaa sitten sellainen tapaus. Eräs narkomaani, tiedätkö, Helsingistä otti yhteyttä 3 kertaa minuun. Ja hän sanoi, että mä löysin tämä Jeesus Kristus vapautti Brenkun huumeista kadulta. Joku oli nakannut sen sinne. Ja hän sanoi, että häntä kiinnosti se ja hän rupesi lukea, hän huumeiden käyttäjä, kovia huumeita suonikamana. Ja hän sanoi, että kun hän tuli siihen kohtaan, kun pahat henget lähtivät, siis minusta tässä kirjassa kerrotaan, niin hän sanoi, että silloin hänelle avautui se, että tässä ei olekaan vain nämä huumeiden voimat, vaan että tässä on paha hengen voima, joka pitää häntä kahleissa. Ja sitten hän sanoi, että hän ymmärsi, että voima on Jeesuksessa vapautua
ja voima on Raamatus. Kun hän luki, kun mä kosketin Raamattua, niin ne pahat henget lähti. Ja hän sanoi, sillä hetkellä siinä paikassa pahat henget lähti ja hän vapautui huumeista. Joo. Sillä hetkellä, amen, hän tajusi, että se ei olekaan vaan huumeet, vaan tässä on paha hengen voima ja se lähti, amen, hallelujaa. Ja hän näki, että Jeesus on se voima, Raamatus on se voima, amen, hallelujaa. Ja hän soitti, 3 kertaa otti yhteyttä, sanoi, että te jatka työtä, että me tarvitaan tätä vapautusta, joo, hallelujaa. Niin voima on Jeesuksessa. Kuinka monet olette lukenut tämän kirjan, onks teillä? Kaikki olette melkein lukeneet, joo. Tuolla on sitten takana näitä kirjoja, niitä voi ottaa jakoon. Siellä on myöskin meidän CD- ja DVD-tuotantoa, äänitteitä, filmauksia meidän kokouksista. Kaikki on ilmasta. Kahmakkaa siellä, mitä on jäljelle jäänyt. Joo. Ne Vääksyssä veivät melkein laatikot tyhjäksi. Yksi tyhjä laatikko jäikin tuonne autoon. Joo. Niin ottakaa. Hallelujaa. Niin Jeesus, hän voi totisesti muuttaa kaiken. Kiitos Jumalan karitsalle. Hallelujaa. Joo. Ja sitten tässä tämä mies, niin kauan kuin ne pahat voimat oli hänessä, hänessä oli vakavat käytöshäiriöt. Vakavat käytöshäiriöt. Ei kukaan voinut häntä kahdellakaan sitoa eikä taututtaa. Hän oli todellakin ja oli niin vaarallinen, että ei kukaan uskaltanut edes mennä sitä kautta, vaan Jeesus uskalsi. Mä sanon aina tyttären pojille, kun me luettiin yhdessä Raamattua, mä sanon, että ainoa henkilö, joka koskaan pelännyt mitään, on Jeesus. Hän on ainoa rohkea henkilö on Jeesus. Amen. Joo. Ja sitten Paavali sanoi, että rukoilkaa puolestani, että saisin sanat ylhäältä. Paavali sai sanat Jumalalta, mitä puhua. Amen. Halleluja. Onko sinulla hidas kieli ja kankea kieli ja hidas puhe? Amen. Voit saada sanat ylhäältä. Joo. Ei omia sanoja. Amen. Ja sitten hän sanoi, että ne rukoili seurakunta Paavalin puolesta, niin Paavali sanoi, hän sai rohkeuden myöskin. Amen. Ja mä oon huomannut sellaisen asian, että Jumalan henki antaa meille kykyjä ja voimia, joita meillä itsellämme ei ole. Jumala antaa, Jumalan henki antaa. Niin kuin antoi Simpsonille fyysillistä voimaa, niin Jumalan henki antoi temppelin rakentajille viisautta. Amen. Danielille hän antoi viisauden ja hänen ystäville, joka on 10 kertaa suurempi kuin maan viisaat. Nostapa 10 sormea ylös ja niin kuin lasten luokkalle ja sano, 10 kertaa viisaampi, 10 kertaa viisaampi, vielä kerran, 10 kertaa viisaampi. Voit lukea Danielin kirjasta. Ja hän sai Jumalalta sen kyvykkyyden, 10 kertaa viisaampi, aamen. Se oli Jumalalta tullut kyky ja voima, hallelujaa. Ja Jumalan henki antaa meille sellaista, mitä meiltä puuttuu, joo. Ja me saadaan hänestä, hän varustaa meitä luonteen ominaisuuksilla ja kyvykkyyksillä. Täällä sanotaan, hengen hedelmä on rakkaus, ilo ja rauha, pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys, usko. Mä suomeksi oikein osaa sitä listaa, mutta tiedätte sen. Niin Jumalan rakkaus on vuodatettu sydämiimme Pyhän Hengen kautta. Enhän tarvitse itse pusertaa rakkautta, vaan Jumala henki antaa meille rakkautta. Amen. Ja Jumalan henki antaa ilo, hengen hedelmä on ilo. Ja tarvitse itse pusertaa sitä iloa. Ja Jeesus sanoi, tämän olen puhunut, että minun iloni olisi teissä. Hän antaa meille se, mitä meiltä puuttuu. Kiitos Herralle, halleluja. Tämän olen, minun rauhani, sen minä annan teille, hän sanoi. Hän on meidän rauhamme. Hän on meidän ilomme. Hän on meidän rakkautemme. Hän on meidän kaikkemme. Kiitos Jeesus. Halleluja. Ja välittömästi, kun nämä voimat muuttu tässä miehessä, hän oli aivan erilainen. Aivan erilainen. Ja siat, jotka oli niin rauhallisia, 2000 sikaa oli siellä laitumella. Aatteen, ne oli ihan rauhallisia kilttejä. Ne. Ja sillä hetkellä, kun ne meni, pahat henget lähti siitä miehestä. Miehestä tuli ihan kiltti. Ja ne meni sikoihin, siat joutuvat merkilliseen käytöshäiriöön ja tappavat itsensä. Joo. Nyt mä haluaisin teille sanoa, että ihmistä voidaan ohjelmoida ja virittää minkälaisten voimien hallintaan tahansa.
Se on sääli, että hyvät ihmiset, kansojen johtajat ja lasten opettajat eivät tätä tiedä. Natsit tiesivät sen, miten Gestapon miehet koulutetaan, ohjelmoidaan sellaiseen riivaustilaan, että heillä on mitään tuntoa siitä, miten paljon he saattoivat rääkätä ihmisiä. Heidät ohjelmoitiin tietoisesti terroristeiksi opetetaan. 7000 koulua on nuorten poikien koulua Pakistanissa. Pyhään sotaa terroristeja. Ne ohjelmoidaan, viritetään sellaiseen riivaustilaan, että ne voi tehdä mitä tahansa Allahin tähden. Ne ohjelmoidaan siihen. Jesuitat tietää tämän. Ne ohjelmoi jesuittaa. Kaikki nämä edustajat, ne ohjelmoidaan sellaiseen, että kaikki ne voivat tehdä kirkon hyväksi, että se menestyy. Kaikki on sallittua tehdä, mikä ei ole väärää, kaikki voidaan tehdä. On vain yksi asia niillä, ne on ohjelmoitu vain yhteen asiaan, että Rooman kirkko menestyy. Ja niitä on joka puolella, niitä on myöskin protestanttisessa kirkossa niiden edustajia. Ja siitä lähtien, kun uskonpuhdistus oli ja vastauskonpuhdistus alkoi jesuittojen johdolla, niin on soluttaneet edustajia protestanttisiin kirkkoihin tuhoamaan kirkkoja. Ja voit arvata vähän sen, keitä nämä piispat on, jotka on lähteneet luterilaista kirkkoa tuhoamaan. Ne on joko rahoitettu jesuittoja rahoittamia tai ne on itse jesuittoja. Tarkoituksena on tuhota luterilainen kirkko. Ja kaikenlaisella homoudella ja lesboudella ne tuhoaa se, ja samanaikaisesti Rooman kirkko on hyvin vahva, me emme hyväksy homoliittoja. Joo. Tarkoitus on tuhota protestanttiset kirkot, että hyvät ihmiset tulisi Roomaa takaisin. Joo. Paljon sanottavaa näistä taustavoimista, jotka hallitsee poliittista ja uskonnollista maailmaa. Siellä on ihan tietoiset pelit. KGB:n agentit, ne tiesivät, miten ohjelmoidaan ihminen sellaiseen riivaus pahan hengen tilaa. Ne voi tehdä mitä tahansa kommunismin edistämiseksi. Ja isät ja äidit, opettajat ja kansojen opettajat eivät tiedä, miten lapsia kasvatetaan. Joo, luulla, että ne ajelehtii onneen. Joo. Mä en uskoisi koiran pentua eduskunnan kasvatettavaksi. Joo. Eläimistäkin me tiedetään, että niitä voidaan kasvattaa, koiria ja hevosia. Amerikassa, niin Texasissa niin on näitä villihevosia, bronkkoja, niin ne koulutetaan niin, että niistä tulee kesyjä, niiden kanssa voidaan ratsastaa. Ne voidaan kouluttaa. Joo. Meidätkin ympäristö kaikki ohjelmoinut määrättyyn asiaan. Joo. Ja koko kansakunta voidaan ohjelmoida määrättyyn tilaan, niin kuin Hitler ohjelmoi koko Saksan kansan. Joo. Ja meillä on ystävä Kaliforniassa, joka kuului Hitlerin nuoria. Hän sanoi, että monta vuotta kului sodan jälkeen, niin kun ymmärsi, että juutalaisilla on oikeus elää. Joo. Tiedätkö, mikä Suomessa on tapahtumassa ja länsimaissa? Hollywood on ohjelmoimissa lapsia ja nuoria. Huvimaailma on ohjelmoimassa lapsia ja nuoria. Sellaisiin käytöshäiriöihin, rikollisuuteen, sivettömyyteen ja väkivaltaan. Että ei turhaa Raamattu sano, että ahdistuksen aika, jonka kaltaista ei ole koskaan ollut. Ja me tulemme näkemään sen, että kohta on sellainen aika, että kukaan ei pärjää, joka on Jumalan ystävä. Ja Jumala myöskin Raamattu sen tähän sanoi, että hän antaa erikoisen varjeluksen avun uskoville lopun aikana. Erikoinen varjelus, erikoinen apu. Ja jos koskaan on uskovalla ollut syytä kokea turvallisuutta, niin se on nyt. Joo, se on nyt. Halleluja. Jumala on päättänyt turvata uskovat aivan erikoisella tavalla. Halleluja. Meidän on syytä pysyä erossa kaikesta pahasta, eikä antaa tämän maailman pahuuden ohjelmoida meitä väärin. Taistelu on mielipiteistä. Roomalaiskirjassa sanotaan, että muuttukaa mielenne uudistuksen kautta. Ihmisten mielipiteistä käydään taistelu. Se ei ole jonkunlainen mystillinen taistelu pahojen henkien kanssa, vaan ne saarnasivat sanaa, että ihmiset muuttaa mielipiteitään.
ja kääntyy pois pimeydestä valkeuteen saatanan vallasta Kristuksen luokse. Näin Paavali sanoi, tai Jeesus sanoi Paavalille, minä lähetän sinut pakanoiden luokse kääntämään heidät pimeydestä valkeuteen saatanan vallasta Kristuksen luo. Taistelu on mielipiteestä ja sen tähden myöskin pyrimme edustamaan ja vetoamaan ihmisten omalle tunnolle, mikä on oikein ja mitä pitäisi tehdä. Aamen. Ja ihminen muuttaa mielipiteensä ja näkee, että minä tarvitsen Jumalaa ja haluan kulkea hyvillä teillä eikä paholla teillä. Niin silloin Jumalan voimat astuu siihen kuvioon mukaan. Hallelujaa. Kunnia Jumalan karitsalle. Joo, hallelujaa. Kiitos Herralle. Joo. Mä uskon, että sä olet tullut tänne, Herra tuonut sen tähden, että sä haluat kulkea Herran teillä. Aamen. Sulepas hetkeksi silmäsi, Herra, edessä, Jeesuksen nimessä. Oh, kiitos Jeesus, kiitos Jeesus. Halleluja, kiitos Jeesus. Kunnia Jumalan karitsalle. Halleluja, halleluja, halleluja. Kuinka monet teistä kokee, että sinä tarvitset Jumalan apua elämääsi ja haluat Herran teillä kulkea. Nosto kätesi hänelle merkiksi, että Jumalan apua tarvitset elämää. Halleluja. Sinulle tulee sana, psalmi 84, tämä sana. Sinä oot autuas, koska sinun voimasi on Herrassa, eikä itsessäsi. Sinä etsit apua Herralta, etkä ihmisiltä. Sinä olet autuas. Sinulla on mielessä kulkea Jumalan teillä, lähteä Jumalan teille, kulkea Jumalan tahdossa. Ja katso, Herran suosio lepää sinun ylläsi. Ja sinä saat olla Jumalan suosiossa. Ja Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä mä julistan sulle armahduksen ja varjeluksen. Ja mä julistan sulle Jumalan avun ja suosion. Halleluja, Jeesuksen nimessä. Jos kohtaat vaikeita tilanteita, älä hämmenny, sillä Herra on sinun kanssasi ja auttaa ja muuttaa ne. Aivan varmasti muuttaa Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kunnia olkoon Herran. Jees, kiitos, kiitos. Rukoilkaapa hetken hengessä oikein. Rukoilkaa tänne tulleiden puolesta, että Herra kohtaa heitä ja antaa heidän elämänsä, mitä on suunnitellut. Rukoilkaa ihan siinä, vapaasti. Halleluja. Vaikutusten kanssa tekemisissä ja ne pyrkivät vaikuttamaan myöskin meidän mielipiteisiin, mikä on oikeata ja väärää, ja muuttamaan ne Jumalan sanan vastaisiksi. Me emme saa sitä sallia tapahtuaksi. Meidän täytyy mennä Jumalan sanan selvien ohjeiden mukaan ja vastustaa ulkonaisia vaikutuksia, jotka pyrkii muuttaa meidän mielipiteitä. Halleluja, kiitos, kiitos Herralle. Ja sitten tulee vielä tällainen sana, että juo Jumalan lähteistä, älä juo maailman lähteistä, sillä joukkotiedotusvälineet, ne on tarkoitettu ohjelmoimaan ihmistä määrätynlaiseen tilaan, joka on Jumalan vastainen tila. Ja sen tähden sinun tulee olla luja kätinen televisionapeissa ja internetjutuissa ja mitä kuuntelet, mitä katselet. Katselet, koska ne ohjelmoi ihmistä määrättyyn tilaan. Niin Jeesuksen nimessä. Yeah. Halleluja. Koetko sinä tärkeäksi sen, että sinä valitset, mitä sinä katsot ja mitä sinä kuuntelet? Koetko tärkeäksi? Aamen. Nostapa kätesi, jos koet sen tärkeäksi. Aamen. Halleluja. Kyllä se on tärkeää. Aamen. Minäpä kerron, mitä tapahtui ihan vähän aika sitten. Eräässä suomalaisessa lehdessä mä viittin sanoa sitä lehden nimeä enkä uutispäällikön nimeä, koska mä soitin sinne. Niin siinä lehdessä oli, että jos Suomen kansa äänestäisi, niin se äänestäisi, että homoliittoja pitäisi olla ja niitä pitäisi vihkiä. No niin, minä soitin uutispäällikölle sinne lehteen ja esittelin itseni ja sitten mä sanoin, että haluan jutella tämän kirjoituksen johdosta. Että tähän on selvää sukkestievoimien käyttöä ja tällä tavalla kansaa ohjelmoida, että tämä pidä lainkaan paikkaansa.
että suurin osa mukaan on tämän puolella, mutta kansa on tietämätöntä, jos sitä pommitetaan ja ohjelmoidaan vähän ajan kuluttua, on sitä mieltä. Kysymyksessä on ohjelmointi. Se sanoi, ei tämä on oikein kunnollisella näillä statistisilla tutkimuksilla tehty. Mä sanoin, älä nyt viitti kuule. Että se riippuu ihan kuka ne tekee ja miten näitä tietoja ja tutkimuksia tehdään. Joo, että niillä valehdellaan. Että kyllä sä tiedät, että sä oot uutispäällikkö. Ja kyllä sä tiedät sen. Että uutisen tarkoituksena koskaan kertoa totuutta, vaan ohjelmoida kansa määrättyyn tilaan. Joo. Hän sanoi, että no se on sun mielipide. Mä sanoin, että meitä on monta, jolla on tämä mielipide. Että me ei olla samaa mieltä lainkaan näissä asioissa. Joo. Ja nyt niin se on sellaista kansan lietsomista ja ohjelmointia, joka on tapahtumassa. Nyt Hervannan pappi joutui hampaisiin kuulema. Mä sain Nokia mission ystäviltä tiedon. Tästä asiasta sai. Joutu hampaihin. Meidän täytyisi rohkaista ja seistä niiden puolella, jotka seisoo vanhurskautta edustamassa. Joo. Ja mä aion soittaa ja rohkaista niitä ja Päivi Räisästä ja muista. On kaikki pehmoja nykyisin, koko yhteiskunta, poliittiset päättäjät ja papit ja kaikki. Ne pelkää ihmisiä, kumartelee ihmisiä ja äänestäjiä, menee niiden mukana. Missä on Danielin kaltaisia, jotka on valmiit vaikka kuolemaa sen tähden, että ne seisoo oikean puolella. Joo. Me tarvitaan todella sellaisia miehiä ja naisia, joilla on selkäranka. Joo. Ja oikeat käsitykset elämästä, mikä on oikeaa ja väärää. Ja rohkeasti seistä ja lempeästi ja lujasti edustaa oikeata. Amen. On aika meidän nousta, eikö niin? Amen. Hallelujaa. Koska nyt kysymyksessä on erittäin, erittäin vakavat asiat. Ja Raamattu on käsikirja kaikkeen. Siellä on meidän yksilöelämän kohtalo kirjoitettu kaikkien meidän. Ja siellä muun muassa osataan selvästi, että jos sinä teet liiton Jeesuksen kanssa, sinulle käy hyvin. Jos et tee liittoa, ota siis häntä tietoisesti vastaan, vetoa hänen apunsa tietoisesti, niin sinulle käy pahoin. Joo. Ja se on ihan niin, että ilman Jumalaa me pärjätä. Joo, se on aivan varma. Lamppu ei palaa, jos se on virtaa. Joo. Jos sä käännät virran päälle, niin siinä on virta. Jos ei siinä ole virtaa, siinä on virtaa. Se on hyödytön tekele tuolla, jos siinä on virtaa. Se vaan siinä riippuu. Joo. Niin on ihminenkin, ellei he turvaa Jumalaa. Joo. Auto ei voi kulkea ole polttoainetta. Kuinka voi ihminen tikittää ilman Jumalaa? Edes tässä elämässä kunnolla saati sitten kuoleman yli toiseen. Joo, hallelujaa. Meidän on hyvä tehdä oikeita päätöksiä elämään nähden ja tulla järkiimme tehdä oikeita valintoja ja seistä oikean puolella. Raamattu on myöskin aivan käsikirja, mitä kansakunnille tapahtuu. Jos haluat tietää, miten Suomen kansan käy, lue tätä kirjaa. Jos haluat tietää, miten Israelin kansan käy ja Yhdysvallat ja Pohjois-Amerikka, lue tätä kirjaa. Meppä mun nettisivuille ja olit sit lukenut sen silloin, kun Obama tuli presidentiksi. Mä sanoin hengen aavistuksena, mitä tulee tapahtumaan ja se on tapahtunut. Tulee tapahtumaan. Yhdysvaltain tuho on lähellä. Joo. Obama ei tullut järkiinsä. Hän on muslimi perustaltaan. Avannut ovet muslimivoimille ja pesäkkeelle Yhdysvalloissa. Ja siellä on nousemassa vahva kapina häntä vastaan. Ja nyt, jotka nämäkin vaalit osoitti. Mutta nyt muslimilla on sellainen sija, että Raamatun ennustukset Yhdysvaltain tuhosta tulee toteutumaan. David Wilkerson näki näyssä myöskin hän tuhon. Joo. Ja hänellä on kahden korttelin päässä niistä torneista, kun meni terroristit löi maahan. Hänellä on toimisto siinä. Hän sanoi, että hän istui siellä toimistossa ja ilma oli täynnä tomua ja plastikin paloja ja roskaa lensi, kun ne tornit meni maahan. Hän itki siinä ja sanoi, tämä ei ole vielä sitä, mitä Herra on näyssä näyttänyt minulle. Tuho, joka on tulossa. Raamattu sanoi, että on turmellut koko maan haureudellaan. Ja Hollywoodin huvimaailma ja rockmusiikki ja kaikki ohjelmoinut sellaiseen sivettömyyteen, törkeyteen, saastaisuuteen ja röyhkeyteen, että se ei ole koskaan historian aikana sellaista ollut, kun nyt on huvimaailman ohjelmoinut heidät
Joo. Miljoonat uskovien kotien lapsetkin on tuhoutunut tähän pakkosyöttöohjelmointiin. Joo. Koulussa ei sallita lainkaan toista opetusta kehitysopin rinnalle. Joo. Siellä ei sallita intelligent design-opetusta eikä luomisopetusta lainkaan. Joo. Hän ohjelmoitu. Ajattelepas Sodomaa ja Gomorraa, niin niille ei tullut mieleenkään, että ne olisi vaatinut vihkimistä, edes siviilivihkimistä. Saati sitten, että ne olisi mennyt Herran temppeliin Jumalan eteen röyhkeästi, vaatien, että heidät vihitään. Astuu kaikki valtia Jumalan pyhyyteen, se on järkyttävä vaara. Minkä tähän haluavat, että maailman tuho nopeutetaan? Minkä tähän haluavat tulla tuomion alle? Olisi tehnyt niitä asioita, ne ei voi seksistä nauttia sen enempää, onko ne naimisista tai ei. Se on aivan sama, nautinto on sama. Niin jos ne yksityiselämässä olisi tehnyt tuomioissa viipynyt, nyt ne on tehnyt sen, niin kuin jos sä luet Danielin 5. luvun, Beltasarin pidot, sillä on raamattu esimerkki siitä, miten kansolle tapahtuu. Tässä on kirjoitettu kaikkien ihmisten ja kansakuntien elämä, kohtalo on tässä kirjassa kirjoitettu. Niin Beltsassarin pidosta luet, niin hän järjesti pidot ylimyksille ja kaikille niille sivuvaimoille ja muille. Ja pidot alkoivat. Ja ne joivat viiniä siellä ja rälläsivät. Ja sitten tuli siihen tilaan, että ei enää riittänyt, että tavallisista astioista juodaan viiniä. Heidän täytyy ottaa temppelistä tuodut Jerusalemin temppelin pyhät astiat, alkaa juoda niistä viiniä. Ja se viini sen paremmalta maistuu, eikä enemmän tule humalaa, että juodaan pyhistä astioista, mutta täytyy lähteä herjaamaan Jumalaa. Ja samalla pilkkasivat Jumalaa. Silloin tuli näkymätön käsi, ilmestyi seinälle ja kirjoitti, punnittu ja köykäiseksi havaittu. Samana yönä tapettiin se kuningas ja Babylon luhistu. Samana yönä myöskin. Ja nyt sitten niin näille on riittänyt se, että ne tekevät sitä siellä yksityiselämässä. Heidän täytyy tulla kirkkoihin ja alkaa herjätä Jumalaa. Jumala on äärettömän vaarallinen. Jos hän poistaa tämän väliverhon, näkymättömän näkyvän välillä, ihminen kuolee siinä hetkessä. Ei kestä Jumalan läsnäoloa. Jumala rakastaa ihmistä niin paljon, että hän kätkeytyy. Hän kätkeytyy. Ja jos me suostumme häneen ja hänen ystävyytensä alkaa hiljaa ilmaista itsensä, hyvin hiljaa, hitaasti, että me emme vahingoittuisi. Meidän Jumalamme on kuluttavainen tuli. Ja sen tähden hän kätkeytyy. Ateistien johtaja Richard Dawkins sanoi, että jos Jumala on olemassa ja menen tuonne iankaikkisuuteen, niin kysy häneltä, että minkä tähden olet nähnyt niin paljon vaivaa kätkeytyäksesi. Ja Jumala kätkeytyy määrätystä syystä. Hänhän voisi näyttäytyä koko maailmalle, eikö niin? Hei. Joo. Hän voisi näyttäytyä koko maailmalle. Kaikki pelästyisi niin paljon, hän olisi kaikki asennossa välittömästi. Jumala haluaa pelosta tulevaa palvelua. Hän ei hyväksy pelkovaikuttimia. Kyllä hän onnistuisi pelottelemaan kaikki. Keskiaikainen tapa edustaa Jumalaa pelolla ja pelkovaikuttimella ei ole Raamatun Jumala. Jumala on rakkaus. Tätä kuvataan rakkaussuhteena. Jumalan suhdetta kuvataan rakkaussuhteena. Joo. Mä oon varma siitä, että kuinka monet teistä naisista olette naimisissa? No niin. Mä oon varma siitä, että sä oot rakastunut, kun sä menit naimisiin, ainakin silloin, kun menit naimisiin, eikö niin? Joo. Mä oon varma, että sä oot rakastunut, eikö niin? Joo. Sä et mennyt naimisiin sen miehen kanssa, koska se oli niin pelottava ja sä pelkäsit ja kauhun vallassa. Joo. Se ei ole Jumalan suunnitelma pelotella meitä taivaaseen, eikä kauhulla ajaa. Tämä on aviosuhde ja sen tähden kristityt eivät löydä kristityn normaali elämän voimaa. Uskovat on stressaantuneita ja rikkoutuu persoonaelämä, ihmissuhteet, avioparit rikkoutuu kaikki, kun ei löydetä Jumalan rakkauden
hoitoa ja turvallisuutta, täysin pelosta vapaata elämää, jossa Jumala hoitaa ja rakastaa, jossa ei pelolla ruoskita eikä ajeta, eikä kauhu tule elämää, eikä epätoivo, vaan rakkaus. Aamen. Halleluja. Astu Raamatun Jumalan kuvioihin. Aamen. Halleluja. Ja jokainen, joka turvaa Herraan, Herra kyllä hoitaa meidät, ottaa vastaan. Hän rakastaa. Aamen. Ja sanoi jo alussa, että Raamatun opetus, että kaikki ne, jotka hukkuvat, ne ei huku sen tähden, että ne on syntisiä, tai että ne on syntisessä elämässä kiinni, vaan sen tähden, että ne eivät turvaa Jeesukseen. Jokainen, joka turvaa Jeesukseen, löytää turva ja vapauden. Hallelujaa. Kunnia Jumalan karitsalle. Mutta olemme tällä hetkellä todella vakavassa elämän tilanteessa. Yhdysvalloissa ne sanovat jo, silloin kun mä olin pastorina oli muun muassa Nilesin kaupungissa, Indianassa, olin apulaispastorina, olin tällaisessa negeriseurakunnassa. Ne sanovat, että tavallinen teinikäinen ihminen Yhdysvalloissa näkee noin 14-15 000 murhaa verityötä ja sen vaikutukset sitten näihin nuoriin. Niin ei ihme, että väkivalta lisääntyy ja yhä useammat herkistyy myöskin toimimaan sen mukaisesti, mitä ne katsoo ja kuuntelee. Mä olin eräällä Suomen koululla vieraisilla ja siellä oli nuori teini-ikäinen heittäytynyt rekka-auton eteen, surmasi itsensä. Ja mä olin siellä puhumassa siellä koululla ja poliisi kun tutki asiaa, niin ne olivat kuunnelleet se nuorisoryhmä itsemurharokkia. Tietääkö, vanhemmat ihmiset eivät lainkaan tiedä, mitä nuoriso nielee. Jo 70-luvulla se oli sillä tavalla, että näihin rockmusiikki oli äänitetty sellainen alitajuntaan vaikuttavat vaikutteet, joita ei kuulevalla korvalla voitu kuulla, joilla ohjelmoitiin ihmistä. Se huomattiin tässä yhdysvaltalaisessa kaupungissa, kun kaupungin radioasemalle laitettiin näitä alitajuntaan vaikuttavia ääniä ja vaikutteita, joita ei korva kuule, siis tietoisesti. Ja suurin osa kaupungin